Terve kaikille. Mun nimi on Lauri Vaisto ja tässä on Tuomas Grönholm. Terve Me ollaan taas juttelemassa koronavirusepidemian vaikutuksista työmarkkinoihin. Viime kerralla katsottiin vähän tilannekuvaa, ehkä sitä, että missä me ollaan nyt tämän tilanteen kanssa. Käännetään pikkusen katsetta nyt tulevaisuuteen. Minkälaisia vaikutuksia tällä poikkeustilalla on työmarkkinoihin ja työelämään vähän pidemmällä aikavälillä? Ja mä luulen, että tämä etätyö on nyt iso kysymys. Ihmiset joutuu, tai iso osa ihmisistä joutuu tekemään töitä, töitä ihan toisenlaisissa olosuhteissa, niin, niin varmasti tämä tulee heijastumaan tulevaisuudessakin siihen tapaan, jolla me tehdään töitä. Sieltä löytyy aika monta kommenttia, mitkä koskee nimenomaan etätyötä. Ensimmäinen näkemyys on se, että etätyöstä tulee ikään kuin uusi normaali ja siitä tulee tämmöinen vakiotyön muoto. No, tämä varmaan pitää paikkaansa jollain toimialoilla, ja sitä se on jo ollutkin. Mä En usko, että siitä, siitä tulee ihan normaali kuitenkaan vielä tämänkään seurauksena, koska me ollaan niin, niin kuitenkin totuttu semmoisiin tiettyihin toimintamalleihin, mutta varmasti se tulee lisääntymään, ja sitten on varmaan semmoisia aloja, joissa ei sitä työtä etätyönä voi, voi tehdä. Yksi mielenkiintoinen kommentti koski toimistotilojen tarpeen pienentymistä. Ja tämä oli mun mielestä siitä mielenkiintoinen kysymys, että tähän heijastuu nyt tosi moneen muuhunkin asiaan, esimerkiksi siihen, että minkälaista se työskentely siellä kotona on, minkälaiset tilat tarvitaan siellä kotona työskentelyyn, miten sulla sujuu kotoa käsin työskentely? No kyllä se kieltämättä vaatii pientä totuttautumista asiaan, mutta tietysti, tietysti me duunitorilla ollaan totuttu käyttämään aika paljon digitaalisia apuvälineitä siinä omassa työssä jo, jo aikaisemminkin, niin ei se, ei se varsinainen työ siinä, siinä ole muuttunut. Voin kyllä uskoa, että se ei, se ei kyllä kaikille, kaikille ole, ole niin helppoa. Yksi teema oli tämä edelleen kehittäminen ja se, että meidän työkulttuuri tulee muuttumaan pysyvästi. Ollaan toisiin yhteydessä, vaikka nyt sitten videoneuvottelutyökalujen kautta, niin siinä korostuu ne tietyt toimintamallit, eli mikä on sen palaverin tavoite ja agenda ja kuka johtaa vaikka sitä keskustelua tai jakaa puheenvuoroja. Että jos siinä on pieni viive vaikka siinä keskustelussa toisten kanssa, niin siinä ei voida puhua päälle ihan, ihan samalla tavalla kuin siinä sit neuvotteluhuoneessa tai siinä ei niinku semmoisia pienempiä signaaleja ja ilmeitä välttämättä nähdä. Voi olla, että jos ihminen kokee hirveän semmoisen visuaalisen hahmottamisen, niin siinä ehkä just se valmistautuminen ikään kuin tulee entistä tärkeämmäksi, että, että löytyy sitten ne kaikki materiaalit, mitä pystyy katsomaan ja, ja tota, perehtymään niihin. Kyllä, ja sitten itse kiinnittänyt huomiota myös siihen, että kun ollaan videoneuvottelussa, niin monet on ilman kuvaa siinä. Tietysti puhelinkeskustelu on pidetty aina, mutta sitten jos, jos se simuloi se, se, se videoneuvottelu sellaista niin kuin, niin kuin neukkarissa tehtävää, pidettävää palaveria, niin, niin siinä jotenkin se toisten kasvojen näkeminen on voi olla aika tärkeitä. Hmm. aika pieniä asioita, mutta niillä voisi olla aika iso merkitys siihen, siihen tota kanssakäymiseen. Nyt sitten mä nostasin vielä yhden kommentin täältä lopusta, ja se liittyy tähän etätyöhön mahdollisuuksien mukaan. Ja tämä on mun mielestä aika painavasti sanottu, koska kuten tiedetään, niin meillä on paljon ammatteja, missä etätyö ei ole kertakaikkiaan mahdollista. Ja nyt meillä on tosi iso kysymys tässä, että kuinka tasa-arvoista etätyö oikeasti on. Iso-Britanniasta siellä on tämmöinen Understanding Society-tutkimus. Siellä on mitattu muun muassa sitä, että miten etätyöt toimii, kuinka moni voi käydä etätöissä. Pari toimialaa on täällä semmoisia, missä etätyöt ei ole käytännössä ollenkaan mahdollisia. Sitten meillä on muutamia toimialoja, missä tilanne on vähän toinen. Se mikä on ratkaiseva ero näissä, että, että just siellä missä etätyö ei ole mahdollista, niin myös palkka on pienempi kuin toisissa. No, tämä kertoo sen todella dramaattisen tilanteen, eli tämä kriisi heijastuu nyt kaikkein voimakkaimmin heihin, jotka, joilla on muuten, muutenkin jo ennestään matalammat ansiot. Mä luulen, että tätä nyt hallitukset ja monet, monet päättäjät joutuu miettimään, että miten tämä ratkaistaan. Niin sieltä löytyy vanhat tutut hotelli- ja ravintola-ala, kaupan ala, kaupanala tämmöisiä, missä etätyö ei käytännössä ole mahdollista ja samaan aikaan ansiot on pienempiä. Yläsektorista löytyy julkishallinnon tehtäviä, pankkia rahoitusalaa, semmoisia, missä etätyöt on mahdollisia ja myöskin keski- ansiot korkeampia. Millä tavalla tämä heijastuu tähän todellisuuteen, missä me nyt eletään? Kyllähän tämä kertoo sitä karua, karua kuvaa, että, että nyt kun puhutaan sitä työn, työn jatkumisesta ja, ja, työn tekemisestä, niin, niin, niin siinä on aika erilainen, Erilainen tilanne näiden alojen välillä. Tästä samasta tutkimuksesta löytyy myös tämmöisiä ammattikohtaisia tai tehtäväkohtaisia tietoja. Ja mä poimin tuonne päällikkötason tehtävät, jotka löytyy ihan sieltä yläkulmasta. Mitä tulee tästä mieleen? Työtä johdetaan usein tiedon kautta ja, ja, ja tota, hallinto on usein, se on, se on ehkä helpompi virtualisoida ja, ja, ja tota, totta kai se näkyy sitten tässä. Kyllä tämä kriisi on tuonut näkyväksi mon, monta matala alaa Siivous, terveydenhuolto, opettajat, kauppa, kaupan kassat. Me joudutaan kuitenkin näitä palveluita käyttämään. Me tarvitaan niitä ja, ja, ja nyt heidän merkitys nousee. Ja, ja, ja se on niin kuin tärkeä, tärkeä kunnioittaa ja, ja huomioida tämä, tämä asia. Että nyt jos koskaan, niin tarvitaan sitä empatiaa toimialojen välillä. Ja kunnioitetaan myös sitä, että, että kaikki ei pääse etätöihin. Jotkut joutuu ehkä oman terveyden uhalla tekemään sellaisia töitä, mitkä on kuitenkin välttämättömiä kaikkien hyväksi. Mä näen tämän vähän kaks, kaksi toisaalta äh, tämä on, niin kuin me tässä aikaisemmin puhuttiin, niin mahdollisuus äh, tietyllä tavalla nyt innovoida sitä työtä, eli, eli pyritään virtuaalisoimaan kaikki semmoinen työ, mikä on mahdollista ja voi olla, että me ei olla vielä edes keksitty että millä kaikilla eri tavoilla asioita voidaan tehdä eri tavalla tai, tai etänä tai jotenkin digitaalisilla apuvälineillä. Mutta siitä on varmasti sellaisia aloja, joissa tämä ei vaan ole mahdollista. Tosiaan tällä kriisillä on kaikenlaisia vaikutuksia ja, ja kaikki niistä ei ole suinkaan negatiivisia. Ja voisi ehkä aloittaa ihan pienellä kevennyksellä tähän aiheeseen. Tämä meemi kertoo varmaan jonkin verran siitä, että minkälaisia asioita tämä kriisi on saanut aikaan digitalisaation näkökulmasta. Niin, pakon edessä ihmiset joutuu sopeutumaan ja muuttumaan ja, ja, ja tota, kyllähän tietyllä tavalla uusien asioiden opettelu ja uusien käytäntöjen käyttöönotto niin on aina, aina vähän vaikeata tai siinä voi joutua epämukavuusalueelle ja nyt tämä on ehkä yksi sellainen, missä, missä vaan joudutaan tekemään tiettyjä ratkaisuja. Meidän vastaajat puhuu niin sanotusta pakotetusta digiloikasta. Siellä syntyy hyviä ja kehitettäviä käytäntöjä työelämään ja myös asiakkaat joutuvat vihdoin opettelemaan verkkotoimia. Nämä on asioita, missä meillä kaikilla on onneksi vielä tosi paljon oppimista ja on varmasti paljon semmoista, mikä tulee helpottamaan meidän elämää, mistä me ei tiedetä vielä tällä hetkellä ollenkaan. Ja jos teillä on jotain näkemyksiä siihen, että mitä nämä asiat vois olla, niin pistäkää niitä ajatuksia tulemaan ja me pureskellaan sitten niitä jatkossa. Siinä oli kaikki tällä kertaa. Me jatketaan työelämän, työmarkkinoiden seuraamista ja ensi kertaan ei muuta kuin pysykää terveinä ja hyvää työtä. Hyvää työtä.